No niin, aina ei levytilaukset mene niin kuin pitäisi. Kädessäni on tänään ilmestynyt Dion uusinta painos, Black at the Wolves. Ja tämä on virhe painos. Tämä sisältää 2 LP:tä niin kuin pitikin, mutta toinen levy näistä on Secret Heart. Eli tehtaalla on varmaan mennyt vähän levyt sekaisin. Ja katsotaanpa nyt, miltä se näyttää. Tämä lähtee palautuksena takaisin ja uutta tilalle. Eli tässä ei ole Luck at the Wolves. Mutta tämä on ihan normaalia. Joskus on tilannut heviä ja on pistänyt levyyn soimaan, niin sieltä onkin kuulunut jazz-musiikki. Aina ei mene putkeen. Edes prässäykset. Eli tässä tämmönen piti olla tämä toinenkin levy. Toimitus meni todella hyvin muuten. Että tämä nyt lähtee tosiaan niin takaisin. Samalla tilasi Strange Highways ja tämä on niin kuin pitääkin olla ja tämä soi todella hyvin, että mä kuuntelin tämän ja todella hyvä 2 LP-versio. Hyvin soi, että kannattaa tilata. Mutta nyt pistetään tämä pakettiin ja lähetetään sinne mistä on tullutkin. Moro!